Tatini, tai Saipa sai silloin noita tiloja tonne kolmen puolustus. Ja nyt sitten taas peitetään kaikki pelaajat, ja siitä tulee ottelun ensimmäinen maali. Härkönen katkaisee keskialueella ton Tapanin pitkän avauksen ja nostaa siihen ja laukoo takakulmaan takayläseen 0-1 ajassa 11.43. Hertta Härkönen. Lahti. Ja nyt on sitten vähän pyöritellään noita paikkoja tuossa hyökkäyksessäkin. Varmaan ajatuksena se, että saadaan pikkusen tuota puolustusmuodostelmaakin liikkeelle. Eli Lahti on käynyt välillä täällä oikealla, samoin Vilenius ja nyt sitten Kylmäluoma. Ja siitä tulee maali, Saimi Lehto maalin edessä. Nappaisin ilmasta mukaansa ja sitten nappaa sen siitä Maarasin ohi. Kylmäluoma syöttäjänä ja yhteen ajassa 25.13. Kelaranta. Backman siellä on, Backman sen saa pelattua ja nyt on sitten tilaa. Manninen saako mukaansa, saa mukaansa Avikainen. Sitten Vilenius, Avikainen. Avikainen syöttää Vilenykselle tyhjään paikkaan ja ei epäonnistu Vilenius 2-1, 37-01. Siinä oli aivan mahtava kääntö KV:lta ja sitten tuossa niin kuin... Sinkko vastaa Hakkarainen, Sinkko pallon saa pidettyä ja pelaa siihen Tarvaiselle, Tarvainen eteen. Ja nyt on sitten Manninen menossa, Manninen kiertää ja laittaa kolmannen maalin sisään, 39-13. Siinä pukukoppi maali, Mila Manninen maalin tekijänä ja syöttänä talpana Tarvainen. Hienosti pitkällä syötöllä vauhdissa olevalle pelaajalle. Tarvaiselta älyttömän hyvä syöttö. Sitten tämä moni pelaaja olisi lähtenyt hätääntyneenä ampuun tuosta heti, mutta ihanalla maltilla. Kylmäluoman kautta mennään. Ruostila syvään ja sitten pelataan siihen maalin eteen. Lahden laukaus jää pelattavaksi. Vilenius nyt menee vähän eteen toi syöttö. Siinä oli varmaan betonappi pohjassa ja sitten Avikainen laittaa 4-1. Reilu 10 sekuntia jää rangaistusta jäljelle 4-1 ajassa 47-30. Kiia-Mari Avikainen ja syöttäjä taitaa olla Elli Kylmäluoma. Kyllä se oli ihan tekemällä tehty. Turunen takaisin Härköselle. Nyt Härkösellä tilaa. Laukaus tulee. Aika vihainen laukaus menee vaan niukasti ohi, mutta se jää sitten siinä KV:lle. Sitten Kylmäluomalta. Kylmäluomalta tulee siinä. Harhan syöttäjä tätä Laakso ei enää poin. Hakkarainen siinä maalin tekijä. 4-2 ajassa 53-43. Tärkeä maali. Pelin kannalta todella tärkeä maali. 25 sekuntia jäljellä. Vilenius pelaa maalin eteen. Kutisaar eteenpäin. Pallo kulmassa. Se on Vileniuksella ja kyllä tämä näyttää siltä, että tästä pudotuspeleihin. Ja Anna Laahan ensi kaudeksi menee KV. Kyllä Saipan kiri ei tästä sen paremmin jää. 3 sekuntia. 2-1. 1 sekunti jää pelattavaa. Saipa sisään lyönti. Ja kyllä... Kotiyleisö saa sen, mitä se haluaa. Näin, pallo lähtee sieltä liikkeelle ja sen jälkeen summeri soittelee. Ja se soittaa sen merkiksi, että KV on tämän ottelusarjan voittanut. Lukemin 3-1 ottelu voitoista, 4-2 tässä viimeisessä pelissä.